Arvoisa tasavallan presidentti Koivisto, hyvä juhlayleisö, RD Republikens president, president Koivisto, RD Åhörare, president of Republic, president Koivisto, ladies and gentlemen. Sitra, Suomen itsenäisyyden juhlarahasto, oli Suomen Pankin ja eduskunnan lahja 50-vuotiaalle Suomelle. Eduskunta vahvisti rahaston säännöt juhlaistunnossaan 5. joulukuuta 1967. Eduskunnan puhemies Johannes Virolainen luonehti eduskunnan päätöstä, sitaatti. Se symbolisoi Suomen kansan lujaa pyrkimystä menestyä jatkuvasti kansojen välisessä taloudellisessa kilpailussa, sitaatti päättyy. Kansallinen ja kansainvälinen ovat kulkeneet 40-vuotiaan Sitran elämässä käsi kädessä alusta lähtien, ja tämä suhde korostuu näinä jyräävän globalisaation aikoina. Sitralle onneksi ja eduskunnalle sekä puolueelle kunniaksi on ollut se, että puoluepolitiikka on pysynyt tähän asti visusti Sitran ovien ulkopuolella. Mutta mielenkiintoista on, että eduskunnan huomassa toimii Sitran ohella muitakin merkittäviä yhteiskunnallisia instituutioita. Yle, Kela ja UPI. Yle toteuttaa tärkeää kulttuuri- ja palvelutehtävää. Kela koko kansan palvelijana huolehtii kansalaistemme perusturvasta. Uusin tulokas tähän seuraan on ulkopoliittinen instituutti UPI. Se tutkii riippumattoman tutkimuslaitoksena EU-kysymyksiä ja turvallisuusulkopolitiikan haasteita. Sitra kuuluu tähän jaloon joukkoon. Kaikille näillä on ominaista itsenäinen toimintapohja. Ne eivät ole minkään ministeriön tai keskusviraston käskettävissä, vaan toimivat eduskunnan huomassa palvellen koko kansaa perustärkeissä asioissa, vartioiden yhteisten varojen käytön järkevyyttä ja luoden tiedollista ja näkemyksellistä pohjaa tulevaisuuden päätöksenteolle. Sitra operoi terävimmän vallan lähituntumassa ilman käskyläisyyttä. Tähän nähden oli esimerkiksi luonnollista, että Sitra osallistui huhtikuussa tänä vuonna uuden hallitusohjelman pohjustamiseen omilla tulevaisuuteen suuntautuvilla näkemyksillään. Se taisi olla ensimmäinen kerta Sitran historiassa. Eduskunnan valvonnassa ja kannustuksessa Sitrankin on hyvä ja hyödyllistä toimia. Sitraa yllyttiin luonehtimaan vuoden 1996 strategiantyön yhteydessä jopa eräänlaiseksi eduskunnan think tank-organisaatioksi. Sitran perustaminen ajoittui historiamme 7. devalvaation jälkimaininkeihin. Noina vuosina tapahtui paljon. Reippaan 30% devalvaatio oli todellakin kertarutinan arvoinen päätös. Siirryttiin suunnittelutalouteen. Talouspolitiikkaa arvioitiin uudelleen hakien talouden laajentamiseen ja pääomien ohjaukseen uutta tehokkuutta. Rakennettiin teollisuusyhteiskuntaa. Devalvaatiosta hyötyvän vientiteollisuuden vientimaksuja päätettiin suunnata moniin tulevaisuuden hankkeisiin. Suomen Pankin johto vaihtui. 53-vuotias Klaus Varis siirtyi Sitran ensimmäiseksi yliasiamieheksi ja Mauno Koivisto otti pääjohtajan ohjakset. Tässä rytäkässä, jos näin voi sanoa, Sitra perustettiin Suomen Pankin ylijäämistä. Jotkut pitävät noiden vuosien tapahtumia modernin Suomen lähtökohtana. Klaus Variksen rooli Sitra-idean ja uuden ajattelun lanseeraamisessa oli keskeinen. Hän vakiinnutti kaksi tärkeää periaatetta. Ensinnäkin Sitran tuli olla edelläkävijä. Sitra on suomalaisen yhteiskunnan tarpeiden ennakoija, muutoksen moottori ja tulevaisuuden luoja, myös ja erityisesti vuoden 2004 strategiamuutoksen myötä. Toinen Klaus Variksen periaatteista oli rohkea riskinotto. Sijoitustoiminnassa on ollut ja tulee olla vahvoja onnistumisia, mutta myös opiksi otettavia epäonnistumisia. Molemmat ovat sittenkin tarpeen.
Rahaston ensimmäiset säännöt vahvistettiin yksimielisesti siis eduskunnan juhlaistunnossa 5. joulukuuta 1967 Suomen itsenäisyyden ja suomalaisen työn sekä kulttuurin juhlavuoden huipentumana. Ylihuomenna 5. joulukuuta 2007 eduskunta kokoontuu juhlaistuntoon tarkastelemaan isänmaan tulevaisuutta teemalla itsenäinen Suomi matkalla 100 vuoden ikään. Tämän juhlavuoden tunnushan on me vi. Juhlarahaston tehtäväksi määriteltiin 40 vuotta sitten 3 tehtävää. Markan arvon vakauden turvaaminen, taloudellisen kasvun edistäminen ja kansainvälisen kilpailukyvyn parantaminen. Kun Sitra siirtyi vuonna 1991 Suomen Pankin alaisuudesta eduskunnan läheisyyteen, laki Sitrasta uudisti tavoitteet seuraavasti, sitaatti. Rahaston tavoitteena on edistää Suomen vakaata ja tasapainoista kehitystä, talouden määrällistä ja laadullista kasvua sekä kansainvälistä kilpailukykyä ja yhteistyötä. Talouden kasvu ja kansainvälisen kilpailukyvyn tavoitteet ovat siis muodostaneet sekä vanhan että uuden lain mukaan Sitran toiminnan rungon. Vuonna 1991 uudistettujen sääntöjen tarkoituspykälä, siis se 2. pykälä, aloitetaan korostamalla Suomen vakaata ja tasapainoista kehitystä. Siis vakaus ja tasapainoisuus muodostavat 1 3 perustarkoituksesta. Tarkoituspykälän uudelleen muotoilu panee pohtimaan. In addition to the outlook for globalization, environment and technology, this festive seminar is focusing on the fundamentals of our welfare society in the light of the infinitely tough challenges that the future will bring. The question that we must ask ourselves as we deliberate these matters is what stability and equilibrium mean in the 21st century and what they demand for decision makers and Sitra. A strong dynamic economy and international success will create the prerequisites for equilibrium in society. Does that suffice as an answer, or need we go deeper than the surface? In elucidating the fundamentals of the welfare society, it is essential to discuss and draw clear dividing lines between public responsibility, collective responsibility and our own personal responsibility. Tässä juhlaseminaarissa pureudutaan globalisaation, ympäristön ja teknologian näkymien ohella hyvinvointiyhteiskuntamme perusteisiin tulevaisuuden äärettömän kovien haasteiden valossa. Niitä pohtiessa on kysyttävä, mitä vakaus ja tasapainoisuus tarkoittavat 2000-luvulla ja mitä ne edellyttävät päättäjiltä ja Sitralta. Vahva dynaaminen talous ja kansainvälinen menestys luovat edellytykset yhteiskunnan tasapainoisuudelle. Riittääkö se vastaukseksi? Onko mentävä pintaa syvemmälle? Hyvinvointiyhteiskunnan perusteiden kirkastamisessa on välttämätöntä keskustella rajat selkeiksi julkisen vastuun, yhteisen vastuun ja oman henkilökohtaisen vastuun välillä. Hyvinvointiyhteiskunnan olemassaolo osaltaan riippuu tällaisen vastuurajankäynnin tuloksista. Siinä rajankäynnissä yhteisöllisyydellä voi olla jokin merkitys. Onko Sitralla sanottavaa tämän tyyppisiin kysymyksen asetteluihin? Ja ovatko nämä ylipäätään mitään kysymyksiä? Jaak Hälsar är alla välkomna till Sitras 40-årsjubileumsseminarium. Kombinationen Finland 90 Sitra 40 veckor sporrande tankar. Min förhoppning är att seminariet blir en kreativ framtidsdiskussion och en stund av inspirerande samvaro så här på självsändningsdagens afton. Tuonet kaikki tervetulleeksi Sitran 40-vuotisjuhlaseminaariin. Suomi 90, Sitra 40 on ajatuksia innoittava yhdistelmä. Toivon, että juhlaseminaarista muodostuu tulevaisuuteen tähtäävä ja virkeä keskusteluhetki sekä mieltä ylentävä yhdessäolotapahtuma näin itsenäisyyspäivämme aattopäivinä. Olkaa tervetulleita.